looks Fendi, Paccianelli, di Cretia, si Cretti. Posta sulle palle, ciacca, Gucci, Dolce, Campana, Diori, Ceca, Prada, ma kaiken sulle maksaa. Kuulemma, koska hän rakastaa mua niin paljon, niin hän keräilee mulle. Ja tää kolmas on stadis, kaikki fila designeri. Ja mä haluun pari nois, pari näis, pari niis. Mutta löytyy paljon viivoja, jotka haluu parisi. Ne odotukset, jotka mulla silloin oli, ei oo onnistunut yhtä ruusuisesti kuin kuvittelin silloin puoli vuotta sitten. Hän rakastaa mua niin paljon. Ihan varmasti. Sieltä hakee kuule. Vitun saatana vittu. Mua on kutsuttu onnenonkijaksi, perherikkojaksi, julkisuustyrkyksi. Mä käännän tän joku päivä vielä mun voitoksi. Mä en enää suostu jäämään muiden lynkattavaksi tai kiusattavaksi. Oikeapäin tervetuloa tämän uuden videon pariin. Tällä kertaa startataan Sofian salaisuudet kausi 2. Ihan kylmät väreet, tiedättekö, menee täällä. Mä jo sen tunnen jotenkin täällä sisälläni, että tää on täynnä uskomatonta kontenttia ja uusia salaisuuksia. Mikäli et ole nähnyt vielä mun edellistä videoa, käy ehdottomasti katsomassa se. Siinä me fiilisteltiin vielä ensimmäisen tuotantokauden viimeisimmillä jaksoilla ja kuumimmilla otsikoilla. Heitä tää kanava tilaukseen, mikäli reality-aiheiset reagointivideot kiinnostaa sua ja paina tälle videolle peukku ylös, mikäli tää sarja kiinnostaa sua. Me muutettiin viime syksynä mieheni Stefun kanssa Etelärantaan. Etelärantaan muutto? Missä vaiheessa? Mut hetkinen, eikö nää muuttanut just ihan hiljattain sit johonkin? Pari kuukautta aiemmin ja remontoikin siellä Sofiakin ite jotain tapettei. Ihan ok hommaa. Yllättävän helppoa. Tolle ei tarvitse tehdä. Ei tää kyllä niinku jotenkin. No siis sehän oli niinku toi viereinen katu. Eli tää kämppä on noin 50 metriä siitä hotellilta, missä mä nyt asun. Mitähän sille legendaariselle Espoon asunnolle kuuluu? Se vuokrattiin huonekaluineen. Milloin tää vitsin muutto helvetti loppuu? Ei varmaan ikinä. Niin, no ei se varmaan lopu ikinä, edes puolen vuoden välein muuttaa. No tää Aminihan onkin kova jätkä. Kui iso tää niinku oikein? No et sä varmaan tiedä edes. Mut Amin, älä huoli. Kyllä mä mun kämpän neljät tien. Nyt meidän suhde on kuitenkin ollut hetken siinä tilassa, että mä oon alkanut pohtimaan, haluaisinko mä kuitenkin oman asunnon. Oleellisessa osuudessa pidettiin myös ensimmäiselläkin tuotantokaudella tätä parisuhdetta. No miten sun parisuhteessa? Mut sitten kun joku toimittajat kysyy tästä parisuhteesta, niin ei haluta mitään kertoa. Välillä ehkä toivois, että voisko keksiä jotain muutakin. Et ne pidetään niinku salaisuutta. Niin, tää parisuhdehan on tässä ohjelmassa tää salaisuus. Mä en oo siis kertonut kellekään, en edes Stefulle, että mä oon käynyt noissa asuntonäytöissä. No niin, nyt me päästään niiden salaisuuksia makuun, kun oikein kunnolla pimitetään asioita. Tervetuloa Albertin kadulle. Kiitos. Täältä löytyy tämmönen 86-neliöinen neljän huoneen koti. Minkä ihmeen takia näin iso asunto ollaan kattomassa, jos siellä vaan vietetään muutama yö? Mä tarvin lisää vaatehuonetilaa. Kaappitila on paljon. Katon heti, että tästä olisi ihan loistava mulle sellainen vaatehuone. Tällainen walking closet. Juuri näin. En ollut saanut Stefua koko päivänä kiinni tai koko aamuna. Ja sit lopulta hän soitti. Miks sä voinut ilmoittaa mihin, että sä jäät jonnekin? Mulla ei ollut iPhone-maturia. Monta tuntia on miettinyt, että missähän sä oot. Ai meikö se vieläkin nukkuu vai? Niin, mut eikö se on nukkunut vielä? No en. Kun hänellä on työstressiä, niin se heti vaikuttaa meidän suhteeseen. Et silloin hän on enemmän poissa ja purkaa sitä omien ystävien kanssa. Mitä ihmeen työstressiä? Näitä juttuja kuuntelen, niin mä mietin, että miten tässä niinku esimerkiksi työtä pystyy tekemään. Vai missä sen työt niinku oikein on? Jos se siellä niinku kämpässä rällää joka ilta ja kylillä viilättää vaan sätkä huulessa, niin mitä ihmeen työtä tää niinku tekee? Oli miten oli, mutta Stefu hermoi kiristää työntekoa. No mikä sitten Sofia hermoja kiristää? Kaikista eniten ehkä hermoja kiristää mun vaatehuoneprojekti. Eli mulla on niin paljon kuitenkin kenkiä ja laukkuja, että ne aina, no harvoin mistään asunnosta löytyy suoraan semmonen vaatehuone, mihin ne kaikki menis nätisti. Eli nää kaikki tällaiset asiat tuottaa mulle aika paljon harmaita hiuksia.
Näissähän on jo 100 000 vähintään kiinni. Ulkopuolisten silmin, niin tämähän on aivan niin kuin älytöntä. Mä aloin miettimään omaa asuntoa, koska on ollut sellaisia muutamia juhlia, jotka on sit riistäytynyt käsistä. Mut nyt on kyllä kerta kaikkiaan aivan uskomattomat kaupunkimaisemat. Ei nyt näkymät, ei nyt ihan mikä Dubai-näkymä se on, mutta... Mut luulisin, että tollasen julkiksen tämmöisessä akvaariossa olisi aika kiusallinen asua. Nehän noin matalissa kerroksissa voi asua. Ikkunaa on paljon. Niistä näkyy aika lailla suoraan muihin asuntoihin. Mä pelkään naapureita. Eli minkä hintainen tää nyt sit? Vuokratasot näissä liikkuu siellä 2,5 ja 3,000 euron välillä. About sitä, mitä mä olin ajatellutkin, että tommosessa noin vastarempatussa. Pinnat uusittu 2016 keskellä Helsinkiä olevassa kämpässä, niin aika ihan kohdillaan. Eihän tässä on mitään järkeä. Kuka oikeesti maksaa tollasia summia vuokraa? Vieressä on hotelli. Kuinka monta kertaa kuukaudessa se joudut menemään hotelliin yöksi, koska Stefu on juhlinut kodin outoon kuntoon? Niin. Oli vähän liikaa noita juhlia tuo kotona ja sitten mä olin niin oikeastaan koko viikon poissa. Meillä on sairaan kiva kämppä, niin sitten siellä on niin kuin jengi käy sottaamassa sen ja niinpä. Ihmiset tyyli polttaa sisällä ja niin kuin ihan semmoista epäkunnioittavaa käytöstä. Joo. Mä sanoin, että mä en enää tule tänne ennen kuin täällä on käynyt tehosiivous ja sä ostat ilman tai hankit tänne ilman puhdistimet. Joo. Se oikeasti haisi rööki. Ja kyllä, että tossa tilanteessa kannattaa ehdottomasti ottaa joku kämppä, varsinkin jos Stefu vielä sen kustantaa. Eihän se ole tyhmä, kuka pyytää, vaan se, kuka maksaa. Ai saatana. Viime vuoden puolella jostain juhlien päätteeksi multa oli kadonnut muutama tavara, vaatetta ja vähän meikkejä ja muuta tällaista. Omaisuutta. Niin vai ettei sillä välillä kuitenkaan olisi ulosotto käynyt mittaamassa tavaroiden muodossa sitten sitä velkaa. Eikö ne semmoistakin yleensä tee? Mä oon tekemässä rikosilmoituksen, kun mä varmaan tiedän, kuka sieltä on varastanut. Varmaan tiedät, mutta mä ihmettelen, että minkä takia Stefu ei sitten tee tälle asialle yhtään mitään. Onko sille sitten ihan niinku ok, että sieltä pöllitään omaisuutta? Vai miten Sofia tätä sitten yksi joutuu hoitaa? Suututtaa niinku ihan suunnattomasti. Vaikka meillä on haasteita välillä Stefun kanssa, niin hän osaa kyllä aina yllättää mut tosi kivasti. Ja nyt hän vei mut ystävänpäivänä muutamaksi päiväksi hotelliin. Täällä odotti lahjat, uusi Balenciagan laukku, missä olin vihjannut. Tällainen ihan uusi ystävänpäivä sydänkin. Sain myös Dyson Airwrapin. Edellinen varastettiin. Tässäkin kun näitä tapahtumia katsoo tämän sarjan kautta, niin välittyy just vaan semmoinen fiilis, että näitä ikäviä tilanteita katsellaan just vaan sen takia, että sitten siellä odottaa riidan jälkeen joku Balenciaga. Ei me niinku riidellä. Eihän mitään parisuhteita millään lahjoilla tai hotelleilla pelasteta, mutta... Kyllähän se 1 600 € käsilaukku ja 500 € airpräppi motivoi vielä jaksamaan seuraavan viikon verran Stefun toilailuja. Riidan oravan pyörä. Huonon energian oravan pyörä. Ja sitten näitä todellisia rakkauden tekoja, niin eihän niitä tehdä ollenkaan tai sanota. No, ehkä tekstiviestillä. Nyt tuli taas anteeks. Muru. Hän halusi lähinnä niinku mua ajatellen tämän kaiken järjestää tähän ystävänpäivän niinku muutaman päivän tämmönen hemmottelu mulle. Mutta eikö toikin nyt olisi tässä tilanteessa ollut paljon mukavempi, kun oltaisiin sitten vietetty siellä yhteisessä kodissa sitä laatuaikaa, kerta sitä niin vähän muutenkin on. Sen sijaan viedään johonkin pikkuseen hotellihuoneeseen lojumaan sinne. Mitä ihmettä siellä tekee? Ja jos sun kämppä on siinä ihan muutaman 100 metrin päässä tyyliin, mikä on 100 kertaa isompi kuin joku pikkunen hotellihuone. Martin oli pyytänyt jokin aika sitten multa julkista anteeksi pyyntöä Tuomas Enbusken podcastissa. Ja mä en oikein ymmärrä, että miksi mun pitää pyytää anteeksi, kun hän ei itse ole pyytänyt anteeksi, että hän on pahoinpidellyt mut. Siis hetkinen, mikä ihme anteeksi pyyntö ja mikä pahoinpitely? Milloin tällainen nyt sit oikein on ollut? Ilmeisesti vuonna 2017 Sofi on saanut Martinalta tukkapöllyä. Vieraanamme on Sofia Belorf, Sofian salaisuudet Discoverilla. Näkyvä TV-sarja, sitä tässä samalla kuvataan. Ja tässä viimeiset 3 vuotta on ollut melkoista myllerrystä. Kun googlaa Sofia Belorf nimen, niin siellä on monennäköistä. Tavallaan siinä oli yksi syykin, miksi mä oon alkanut tekemään tätä omaa sarjaa, koska musta on luotu tietynlainen kuva
Lehdet on saanut mut näyttää joltain saippuasarjan hahmolta. Ja tää sarjakin, johon tää nyt aikamoista saippua. Eihän tääkään nyt niinku missään määrin todelliselta tunnu. Eihän tässä käytännössä ole mitään normaalia. Tuleekohan tosta haastiksesta mitään lööppeä? Musta jotenkin tuntuu, että tossa ei ollut mitään sellaista, mistä siitä saatais kirjoitettua. 12 seconds later. 3 eri mediaa ainakin kirjoitti lööpit. Ja kyllä nyt taas oli aika niinku tekemällä tehdyt. Mutta käytännössä mistä noin oltiin nyt napattu, niin se taisi vähän tullakin tässä sarjassa. Steffo on juhlinut kodin outoon kuntoon. Niin. Siis Steffo on juhlinut teidän kodin romuksi. Eikö se vaikea uskoa? Oi Jeesus. Oh my god. Aiheutti pientä eripuraa sitten täällä kotona, joka ei ole kyllä ensimmäinen juttu, että media aiheuttaa pientä selvittelyä, selkkausta. Tätäkö mä nyt oikein ymmärrän, että eikö Steffu nyt kuitenkin pitäisi vähän tietää näiden iltapäivälehtien meininki? Miksi se niinku suuttuu Sofialle siitä, jos siellä on jotain, mitä se niinku ei edes ole sanonut? Kyllähän nyt pitäisi omaa tyttöystävänsä vähän tsemppaa ja kannustaa sitten tollasenkin paskan keskellä. Eikä kääntää selkeä jalkaa heti syyttelee ja epäilee. Kyllä, mulle suututtiin aika yllättävän paljon kotona. Taidettiin pitää joku ehkä yhden päivän pitoinen mykkäkoulu vielä siihen päälle. Mut onpahan tästäkin tilanteesta taas sitten hyvä mahdollisuus saada uusi Balenciaga. Lepyttelylahjana tyhmästä kiukuttelusta. Me nähdään seuraava videon parissa siihen asti. Moi moi! No niin, moi moi!